Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tullaan ränkkäämään kaikki tämän viikon lauantain UMK-finaalin 7 artistia ja heidän biisiään. Kiitos Nea inputista. Mitkä fiilikset sulle jäi niistä reagointivideoista, Nea? Ihan hyvät. Ehkä vähän tuntuu, että muutaman kuuntelukerran jälkeen on ehkä vähän mielipiteet muuttunut joistain biiseistä. Okei, sano vaan jos sulla tulee jotain ajatuksia. Meillä on nyt tällä kertaa oikeasti kategorioita, joita me ollaan mietitty. Ja näiden kategorioiden perusteella me laitetaan nyt nämä biisit ja esittäjät järjestykseen. Ja kategoriat ovat uniikkius, eli se biisi ja artisti tuo jotain uutta. Persoonallisuus. Jep, visuaalisuus on toisena. Ja sitten on voittomahdollisuus Euroviisussa. Pakko sanoa, että toi visuaalisuus on vähän silleen kinkkinen, koska se visuaalisuus liittyy myös vahvasti tulevaan lavaesitymiseen, joita me ei tietenkään olla vielä nähty, nähdään vasta lauantaina. Eli tuo kategoria voisi olla myös niinku mahdollinen lavaesiintyminen. Voi ajatella sen näinkin. Ja me ei tiedetä, me ollaan molemmat tehty oma rankingimme, eli me ei nyt tiedetä, että missä rankingissa tai missä järjestyksessä toinen on laittanut ne biisit. Mutta me aloitetaan sijasta 7 ja mennään siitä systemaattisesti sijaan 1. Haluatko sä aloittaa? Joo. Mä oon laittanut siellä 7 Scientixin. Okei, go ahead. Miksi sä oot yllättynyt? En mä oo yllättynyt. Sano sun perusteet. Mun perusteet ehkä liittyy just tohon, että se on aika samankaltainen kuin viime vuonna. Vaikka nyt osa ei sit selkeästikään siitä tykännyt tai samaa mieltä. Kommenttikenttä taas täyttyy. Tämä ei ole rockia. Jostain syystä tämä biisi ei vaan ehkä sytyttänyt mua niin paljon kuin nämä muut. Ei missään nimessä ollut huono todellakaan. Mutta ehkä se johtuu siitä, että mulle ehkä tää biisi ei vaan niinku herättänyt musta hirveästi ajatuksia tai... Mun mielestä se on ihan hyvä perustelu itsessään. Niin. Sehän kertoo jotain, jos ei herätä ajatuksia. Mutta varmasti se liittyy tuohon viime vuoteen. Se ei ehkä meidän kuitenkin yksi kategoria oli se, että tuo jotain uutta ja on jotenkin uniikki ja persoonallinen, niin kyllähän ne oli persoonallisia, mutta ehkä se sit mun näkökulmasta ei jotenkin tuonut sit jotain, ei tuonut niin paljon uutta. Näin, eli Scientix on sulla viimeisellä siellä, mulle viimeisellä siellä on Tommi Läntinen ja Elämä kantaa mua. Perustelu, Tommi Läntinen siis, periaatteessa tuo jotain uutta, koska se on niinku Tommi Läntinen, joka osallistuu uuden musiikin kilpailuun, mutta biisinä se ei tule kauheasti mitään uutta. Tommi on tosi symppis tyyppi ja se biisi on tosi symppis. Visuaalisuudesta sai mulla plussaa, koska niin kuin me puhuttiin siinä meidän reagointivideossa, niin se vaihtaa asuja paljon ja se on niinku hauska. Et siinä se sai multa korkeat pisteet. Voittomahdollisuudet Euroviisuissa, 0 poeng, joka vaikutti tähän, että laitoin Tommi Läntisen siellä 7. Mutta rakastan Tommia ja olisin valmis reissaamaan hänen ja hänen Harley Davidsonin kanssa joku päivä auringonlaskuun. Minä ja Tommi. Karibialla. Tommi Läntinen on vähän niin kuin Suomen vastine Katy Perryn Harleys in Hawaii -biisille. Meillä se on vaan Tommi Läntinen ja hänen Harley Davidsonit. Siellä 6. Minä laitoin, drumroll, Young Heartedin Sun numero. Perustelut, voittomahdollisuudet, ne laulaa tämän suomeksi, se on fine, mutta suomen kieli tarvii, että jos sä laulat suomeksi, se tarvii jonkun elementin, mikä siinä tavallaan niin kuin on. Jamalalla oli tää poliittinen ulottuvuus, sitten tällä Portugalin Sobralilla oli silloin se... Se oli ihana. Se oli niinku vastine tällaiselle eurojytälle, että se oli niin intiimi ja sellainen niinku rauhallinen. Siinä oli tavallaan, se oli sen niinku se moment. Mutta tässä Young Heartedin biisissä ei ole mitään, tää on niinku pop-biisi suomeksi. Ja se ei ole niinku tarpeeksi Euroviisuvoittoon. Visuaalisuus, mun mielestä tässä ei ole mitenkään erityisen vahva visuaalisuus, tai mä en näe, että miten tästä rakennettaisiin jotenkin todella hieno lavashow, edes silleen tosi intiimillä tasolla. Voi olla, että siinä onnistutaan, mutta mun mielestä se on niinku, tää ei ole kauhean erikoinen sen musiikkivideon perusteella ja näin. Uniikkius, ei myöskään niinku sinänsä ehkä kauhean uniikki. En tiedä. Kyllä tää niinku tuo jotain uutta siinä mielessä, että Young Hearted osallistuu uuden musiikin kilpailuun ja tolleen, mutta kyllä mä sanoisin, että kuitenkin, että jos me lähetettäisiin tää, niin pärjäs se ehkä paremmin kuin Tommi Läntinen. Siksi se on siellä 6 lähinnä, mutta en tiedä. Voi olla, että siellä 6 ja siellä 7 vähän silleen, että ne vois
sekoittaa, mutta näin minä sanon. Mutta ihana bändi ja söpö kappale, mutta näin meidän 3 standardilla. Niin. Mulla oli 6. Tommi Länttinen. Oikeastaan samasta syystä, mitä sä sanoit. Ehkä just toi niin voittomahdollisuus ja uniikkius, niin ne ehkä silleen just ei saa kovin paljon pisteitä sit tässä biisissä. Vaikka se Tommi Läntinen on musta tosi persoonallinen niin hahmona. Jep. Mikä on tavallaan niin tosi harmi, että ehkä sit sen hahmon persoonallisuus ei ehkä näy musta siinä biisissä. Musta tuntuu, että toi lavashow ei tule ole kovin ihmeellinen. Toi oli hyvä pointti. Tää biisi ei ole erikoinen. Se rajoittaa mun mielestä Tommin sitä, mitä niin. se voisi olla. Niin. Siellä 5. Nea, go ahead. Okei. Mua jännittää mikä tää on. Mulla on siellä 5. Sano. Young Hearted. Okei. Joo. Tää on yksi, mistä ehkä silleen mieli on vähän muuttunut, kun on kuunnellut lisää. Ja mä oon ehkä tykästynyt tähän biisiin itsessä niin paljon enemmän. Mutta se kertoo mun mielestä aika paljon, että mä tykkään tästä paljon enemmän nyt vähän niin kuin jälkeenpäin. Ehkä paljon enemmän, mutta kuitenkin enemmän kuin silloin ekalla kerralla, koska Euroviisyissä sen biisin pitää olla kuitenkin semmonen, mikä herättää ihmisissä innostusta ekalla kerralla. Tosi hyvä pointti. On, juuri näin. Tosi koska hyvä pointti. varmasti moni on katsonut semifinaaleja ja sun muuta, mutta sitten jos miettii useat eurooppalaiset varmaan katsoo vaan finaalin ja niin äänestää sen perusteella. Mulla oli siellä 5 Bessin Ram Pam Pam. Ja näistä suomenkielisistä kappaleista niin mä veikkaan, että tässä on isoin mahdollisuus olla kivalla tavalla visuaalinen. Tää biisi on myös tällainen pop-jytä 2010 vibat, niin uskoisin, että tosi moni Euroviisufani tykkää tällaisesta, vaikka se suomeksi onkin, eikä ne sanat avaudu, mutta toisaalta tarviiko tämän suomenkielisen biisin sanat avautua, kun kertoja sää on termi rampampam. Niin ei tarvi. Mutta kyllä, tässä on niinku potentiaalia, jotenkin se Bess on niinku sellainen, mä en tiedä miksi mun tulee mieleen niinku vantaalainen niinku sellainen rock muija. Mä en tiedä miksi mulla tulee mieleen, mä katsoin se video, mulla tulee Bessistä mieleen, että hän on Vantaalta. Siinä meni meidän vantaalainen yleisö. Jep. Way to go. Kommenteissa. Vantaa on kyllä ihan hyvä paikka asua. Tämä ei ole kyllä yhtään vantaalainen entry. Mutta siis hyvällä tavalla vantaalainen, sellainen niinku kova nainen. Bess on hyvällä tavalla vantaalainen. Niin. Jos otatte jotain tästä videosta irti, niin ottakaa tää. Mut siis hän vaikuttaa sellaiselta niinku power naiselta ja mä tykkään siitä. Sitäkin mä tykkään susta, Nea. Niin mä laitan sen siellä 5. Sanomattakin selvää. Visuaalisuus, paljon potentiaalia, mä haluan nähdä siellä räjähdyksiä ja mä haluan nähdä siellä Bessin nahka-asussa ja kenties siihen joku piiska. Sä oot sanomassa, että mitä? Mä haluan nähdä Bessin nahkaa. Jota se tarkoittaa? Jos mä joku Hannibal Lecter. Kuka sanoo nahkaa? Tai vähäpukeisena. Se on ihoa. ihoa. No ei niin, mutta mä luulen, että sanoit niin. Ja voittomahdollisuus, niin sehän on, ei ole kauhean suuri, mutta se on paljon isompi kuin noissa edellisissä. Jotain tosi catchy biisi. Hyvä Bess. Hyvä Vantaa. Ei se varmasti Vantaa. Anteeksi, Vantaa ja muut suomalaiset. Nyt siirrymme sijalle 4, eli aletaan lähentellä jo sitä top 3. Mulla on siellä 4 Hurricane. Eli sama mikä mulla oli 7. Kyllä. Tämä on varmaan isoin meidän ero. Tässä on nyt meidän isoin ero. Perustelut, voittomahdollisuus rock-yhtyeellä tänä vuonna Euroviisuissa on lähtökohtaisesti 0. Tämä on rock-yhtye ja biisi on Just niin waiting for the comments. Jep. Kattokaa tilastoja. On ihan sairaan hauskaa, jos tänä vuonna voittaa joku. Niin. Mä annan sille 100, joka ennustaa nyt, että tänä vuonna voittaa rock-yhtye ja mä oon väärässä siinä. So help me God. Visuaalisuus on, mä tykkäsin, siinä oli se syaanin väri, Syan Kicks, Syania käytettiin. Tässä on niinku tällaisia, mä näen, että se lava show voi sisältää sellaisia neon elementtejä. Mun mielestä tästä saa helposti tosi visuaalisen, se video oli tosi visuaalinen. Uniikkius, tää ei oo uniikki, tää ei tuo kauheasti mitään uutta. Sen puolesta niin alhaiset pisteet, mutta no ehkä se visuaalisuus on tässä niinku se, millä ratsastetaan. Voittomahdollisuus Euroviisuissa tosi huono, ei tuo mitään kauheasti uutta. Tykkään biisistä, on itse asiassa kuunnellut sitä pari kertaa ja yhtye vaikuttaa tosi kiinnostavalta. Ja tässä mä laskisin sen visuaalisuuden varaan. Ja sit Nean sija 4. Nean sija 4. Mulla on siellä 4 Bess. Ram pam pam. Alright. Ja sä vaan ram pam pam pam. Anna
Teki leimoja passiin. Tai jotain. Noniin. Perustelut on aika samat, mitä sä sanoit. Pes on myös, tai toi Rampapan biisi on myös vähän sellainen, mihin mä oon tykästynyt myös jälkeenpäin vähän enemmän. Se on tosi catchy. Se on taitaa olla striimatuin Spotifysta näistä kaikista biiseistä. Oho, okay. Mutta Suomessa pärjää, suomalaisilla musiikkimarkkinoilla pärjää suomenkieliset biisit, joten se voi johtua myös siitä. Se on tosi catchy se biisi ja just nice power, se on tosi jees. Ja selkeästi niin se videonkin oltiin panostettu tosi paljon. Vaikka mä sanoinkin siinä reagointivideossa, että se videon niin pointti meni mut vähän ohi. Niin meni. Joku kommentoi siihen, että sinne kommenttikenttään, että tässä oli niinku huonoin. Hän sanoi mun mielestä, että kenties huonoin musiikkivideo, koska se oli vaan niinku all over the place. Ei siis todellakaan huono. Uniikkius, kyllä se ehkä vähän jotain uutta tuo toisaalta. Mutta ei ehkä sit kuitenkaan niin paljon, mitä niinku vaikka Euroviisun voitto vaatisi. Nyt Sitten. Päästään kiinnostaville vesille. Top 3. Top 3. Pronssi. Kenellä menee ne ja pronssisia? Okei, mulle menee pronssisia, menee Rasmuksen Jezabelille. Oh, okei. Oot sä yllättynyt? Ehkä vähän. Okay. Haluatko kertoa tämän jälkeen, miksi sä oot yllättynyt? Noin. Okei. Jezabel pääsi 3. mulla, koska se on musta uniikki. Siinä on makea sanoma. Se sanoma on tosi persoonallinen. Visuaalisuus. Jotenkin, mä en tiedä, onko samaa mieltä, mutta kun on niinku bändi, niin se ei niinku vaadi niin paljon silleen visuaalisuutta. On totta. Jos sä vertaat esimerkiksi Sandkicksiä ja The Rasmusta, niin Sandkicksillä mulla ainakin visuaalisuus sai paljon enemmän pisteitä kuin Rasmuksella. Mä en vaan ajatellut noin pitkällä. Joo, siis mun mielestä niin Sandkicksillä on paljon parempi visuaalisuus kuin Rasmuksella. Toi on kyllä totta. Toi on totta. Voittomahdollisuus Euroviisuissa on musta korkeampi kuin noissa muissa tai tähän mennessä olevista. En nyt silti usko voittoon välttämättä, mutta... Mulla pronssia saa, ja tää oli mulla tosi vaikea, tää olisi voinut saada myös hyvin hopeeta, mutta mulla pronssia saa tää kuuma jäbä. Isaac. Vittu, mä en tiedä mitä se nimi sanotaan. Siis mä tykkään tästä biisistä, tätä mä oon ehkä silleen kuunnellut eniten. Tää biisi on oikeesti silleen jotenkin todella hyvin tuotettu, kun mä oon alkanut kuunnella, siis niinku kaikki jotenkin toimii. Ja visuaalisuudesta silleen täydet pisteet, mun mielestä tässä on paljon potentiaalia. Uniikkius siitä myös, niin voittomahdollisuus Euroviisuissa, tää on niinku kaikista näistä biiseistä, tää on suomeksi. Kaikista potentiaalisin, koska tässä on... Miksi sä et sit laittanut tää ykköseksi? Siis kaikista suomenkielistä potentiaalisin. Kaikki mun muut suomenkieliset biisit on siellä pohjalla. Mut siis sen takia, koska tässä saattaa olla sellainen joku ehkä moment. Ainoa asia, mitä mä epäilen on, että jos se ei avaudu se tavallaan, tässä biisissä se sanoma on aika tärkeä. Niin että jos se ei avaudu niinku ekalla kerralla Euroopalle, mitä se nyt tuskin tekee, ellei Eurooppa ole tässä vaiheessa niinku, suomi toisena kielenä kirjoja opiskelemaan, niin sitten siinä on niinku vaara, mutta mä teen tällaisen radikaaliratkaisun, että mä siirrän tämän itse asiassa kakkossijalle. Okay. Nyt kun mä sanoin tän ääneen, niin että mulla on itse asiassa myös Jezabel on nyt 3. sijalla. Johtuu periaatteessa siitä, että siinä visuaalisuus on niin kuin, en usko, että on kauhean paljon potentiaalia. Voittomahdollisuus Euroviisuissa ei ole voittomahdollisuutta lähtökohtaisesti siitä syystä, että niin kuin sanoin, niin se, että rock-yhtye voittaisi 2 vuotta peräkkäin on epätodennäköistä. Tää biisi ei sinänsä ole niinku kauheen silleen erikoinen. Tää on tosi hyvä biisi ja tosi catchy. Ja jos sitten katsotte se meidän reagointivideo, niin me tykättiin molemmat tästä siinä reagointivideossa. Mutta tässä ei ole myöskään sellaista momenttia, että se ei rakennu se biisi mihinkään yhteen niinku hetkeen. Se on vähän sellainen, niinku, se on hyvä biisi, mutta se ei ole mitenkään silleen säväyttävä. Tasapaksu hyvä. Niin, ja siis mä sanoin, mun mielestä mä ennustin siinä reagointivideossa, että tää voisi päästä johonkin top 8 tai jotain. Ja sit kun Euroviisussa kuitenkin tällaiset rock-äänet yleensä sit kasautuu niin kuin sille hyvälle rock-yhtyeelle, niin sen takia ne vois kanavoitua Rasmukselle. Mut sen mä haluan sanoa, mikä on niin kuin tällainen illuusio, mitä on ollut nähnyt suomalaisissa keskusteluissa ja muutenkin, että se status vaan siitä, että se on The Rasmus vaikuttaisi jotenkin niin kuin positiivisesti. Sillä voi olla joku marginaalinen efekti, mutta Euroviisuissa se, että sä oot aiemmin ollut kuuluisa tai oot nytkin kuuluisa ja osallistut, ei korreloi lähes ollenkaan sun pärjäämisen kanssa. Et se on tosi kiinnostavaa, että Euroviisuissa oikeasti sillä ei ole väliä. Et kyllähän brititkin on lähettänyt niinku kaiken maailman, siellä on niinku, sinne on lähetetty Bonnie Tayloria ja kaikkea tällaista. Ja mut
Mut se ei vaan niin kuin, se ei toteudu Euroviisuissa se niin kuin se kuuluisuus se ikään kuin valu sit niihin tuloksiin. Et sen takia nyt mä vaihoin, kun mä täysin sen ääneen, kun mä sanoin, että kyllä tää Isaacin Kuumelejäbä, niin kyllä se on paljon uniikimpi, visuaalisempi ja biisinä myös paljon kiinnostavampi ja parempi kuin tää. Eli nyt sä oot perustellut myös Isaacin kakkosia. Nyt mä tässä paljastin myös mun Isaacin kakkosia, niin se saa hopeeta ja Isaac, mulle voi aina soittaa, jos on tarvetta Kuumalle jäbälle tai yleensäkin seuralle, niin give me a call. Okei, mun kakkosia menee Oliveralle. Se biisi oli mun mielestä tosi hyvä ja se oli tosi pysäyttävä ja niin kuin mä sanoin siinä reagointivideossakin, niin musta tuntui, että mä kuuntelin tosi paljon mitä sillä oli sanottavaa. Tosi persoonallinen ääni, persoonallinen esiintyjä. Visuaalisuudessa on paljon mahdollisuuksia. Voittomahdollisuus Euroviisuissa en osaa sanoa. Mä en ole niin perehtynyt kuin sinä, niin mä en uskalla sanoa, mutta vähän kun pakko sanoa, että Jezebel ja toi Olivera oli kyllä tosi lähellä toisiaan. Että voi olla, että voittomahdollisuuksiin mä uskoisin melkein paremmin Jezebelissä. Mun ehdoton ykkönen on Oliveran Thank God I'm an Atheist. Se on kylmän kliinisesti siitä syystä, että tässä on paras niin kuin, mahdollisuus sellaiselle niin kuin, a moment niin kuin visuaalisesti. Tässä on momentum. Tässä on mun mielestä parhaat mahikset rakentaa niin kuin, aivan mieletön lava show ja tyylikäs parilla elementillä. Se varmaan liittyy jotenkin sit avaruuteen. Täällä on mun mielestä, tää on tosi uniikki sanotuksensa puitteissa, niin kuin kävi myös kommenteissa, siitä keskusteltiin. Ja keskusteltiin? Miksi mä en ole lukenut? En mä tiedä. Ja siis sä et saa niistä ilmoituksia, mutta mä saan. Ja mun mielestä voittomahdollisuus hänellä on kaikista näistä 7 niin kuin suurin Euroviisussa. Ja se johtuu siitä, että tässä on nimenomaan sellainen, niin kuin, tää on niin oma, taas mä sanon, tässä on niin kuin the moment. Niin kuin visuaalisuuden ja sanoman perusteella. Tää erottuu massasta, täällä on persoonallinen ääni Oliveralla ja tässä on niin kuin meidän mahdollisuus sellaiselle mustalle hevoselle, jolla me niin kuin noustaan sinne. Ja jos joku nyt sanoo, että uskonnollinen Eurooppa ei äänestä, niin please. Niin kuin, jos te katsotte Euroviisu-äänestäjä, niin äänestääkö siellä niin kuin 80-vuotiaat espanjalaismummot? Ei. Siellä on niinku Lordia voittanut, siellä oli El Diabloa, siis kaikkea tällaista, niinku tällainen moraaliargumentointi, että jotkut uskonnolliset karttais niinku jotain biisiä, missä sanotaan ateisti, niin en kyllä osta. Ja mun on pakko sanoa tuo Oliveraan vielä, että musta tuntuu, että toi sen biisi ja se sanoma, niin se on tänä korona-aikana niin aika silleen toivottu. Joo. Musta tuntuu, että jotenkin erityisesti tänä aikana, en mä tiedä miksi, mutta mulla on vaan semmonen mielikuva, että ihmisiin tämä biisi vaikuttaa nyt enemmän kuin olisi ehkä normaali-aikana vaikuttaisi. Mutta mä olin siis laittanut ykköseksi Isaacin. Mun mielestä toi Kuumelejäbä just menee taas 1-3 noi kategoriat, niin tuo jotain uutta ehdottomasti siinä, niin kuin sanoit, hyvin tuotettu siinä. Yhdistellään erilaisia musiikkigenrejä mun mielestä tosi nerokkaasti. Se on tosi fresh. Isaac on tosi fresh, sillä on tosi kiva luukki visuaalisuudesta edelleen, tosi hyvät niin pointsit. Voittomahdollisuus Euroviisuissa edelleen, niin kuin mä äsken sanoin, niin mä en oikein osaa sanoa. En tiedä nyt voittaisiko, mutta varmasti kyllä voisi pärjätä ihan hyvin. Mutta en tiedä pärjäisikö paremmin kuin vaikka Olivera. Tosi nerokkaasti niin kuin musiikillisesti toteutettu. Ja sitten vielä plussaa Isaacin esiintymistaidot ja kuumuus. Joo. Kyllä. Ja sanoma tietysti. Eli meidän top 3 on siis, mulla on järjestyksessä 1-3 kultaa Oliveralle, hopeaa Kuumalejäbälle ja pronssia Rasmukselle. Mullahan oli samat, mutta Olivera ja Isaac on mulla tosi lähellä toisiaan. Okei. Et se on semmonen, mikä mun saattaa vielä muuttua. Ja nyt mä haluan kysyä sulta, koska sä oot hyvin osasit ennustaa esimerkiksi viime vuonna UMK:n voittajan, jota mä en esimerkiksi osannut yhtä ajatella. Niin mitä sä uskot? Kenen sä uskot voittavan? Mä uskon, että suomalaiset äänestää Rasmuksen siitä syystä, että Suomessa ajatellaan, että koska Rasmus on ollut suosittu, niin että se niin kuin, kääntyisi meidän eduksi Euroviisussa. Mutta vai mitä, että se voittaja ei ole niin ilmiselvä kuin viime vuonna? Ei. Ja Euroviisussahan voi tapahtua uuden musiikin kilpailussa voi tapahtua minkälaisia tahansa käänteitä. Kaikki riippuu tosi paljon siitä lavashowsta ja esityksestä. Esimerkiksi silloin vuonna oli 2016-2017, kun kilpaili tällainen Emma biisillä Circle of Light, jota hehkutettiin, että se tulee voittaa, mutta sitten siinä lava-esityksessä kävi pari kämmiä,
ja sitten niin se ei voittanutkaan, niin voi tapahtua ihan mitä tahansa, mutta mä veikkaan, että Oliveralla on niin vahva mahdollisuus saada niin hieno lavaesitys, että sit kansainväliset raadit, jotka äänestää UMK:ssa ja sit suomalaiset, jotka äänestää UMK:ssa, niin valitsee Oliveran edustaa meitä. Siinä on tosi iso mahdollisuus, mutta mä uumoilen, että Rasmuksella on kyllä vahvasti se, että ihmiset ajattelee, että koska se on suosittu, niin se pitää saada Euroviisuihin, niin se ei ole niin. Eli sä veikkaat, että suomalaisten top 3 on sama kuin meidän? Pitkälti. Mitkä mahdollisuudet sä uskot, että Iisakilla on? Koska mä oon kuullut Iisakin biisistä pelkkää. Mä veikkaan, että sillä on ihan hyvät mahdollisuudet. Mä en veikkaa, että se voittaa, mutta mä veikkaan, että Iisakilla on hyvät mahdollisuudet. Okei. Mutta mä veikkaan, että Onpa voittaa jännää. Olivera tai toi Rasmus. Mutta saa nähdä sitten jälkiviisastella, että mitä tuli sanottua. Niinpä. Muistakaa katsoa tänä lauantaina UMK-finaali. Itse olen siellä paikan päällä, mutta en tänä vuonna juontamassa. Se on sitten Se on stage pari body. vuoden päästä. Joo. Kiitos kun katsoitte.